Seuraavaksi suoritetaan luistonauhavoitelu, joka on kuntoilijoille kaikkein helpoin ja yksinkertaisin tapa voidella hyväluistaiset sukset, jotka luistaa pitkään. Eli tässä on tämä luistonauhapakkaus. Se avataan kyljestä, laitetaan suksen kantaan kiinni ja vedetään tuohon suksen päälle. Ja seuraavaksi raudalla. Siihen käy myös tavallinen silitysrauta, koska tämä rauta ei likannut millään lailla. Kiinnitetään tuo luistonauha. Rauhallisella vauhdilla mennään läpi suksen. Sitten voidaan poistaa tämä luistonauha. Ja luistonauhassa ollut voide on kiinnittynyt suksen pohjaan. Tämä voidaan hävittää luistonauhan normaalien roskien mukana. Seuraavaksi odotetaan hetken aikaa, suksi jäähtyy ja suoritetaan harjaus.